Mä ajattelen, että että nämä niin kuin eri puolueiden dynamiikat ja se, että miten niin kuin neuvottelijat valikoituu tai miten suuri sen yksittäisen neuvottelijan valta ja asema voi siinä yksittäisessä tilanteessa olla, niin se ei ehkä käy niin kuin täysimääräisesti ilmi. Että lobbarithan on tietenkin tärkeitä ja asiantuntijoita kuullaan ja virkamiehet tekee pohjia. Tämä kaikki on niin kuin, pitää paikkansa, mutta päivän päätteeksi sen niin kuin ne lopputekstit sitten hioo se niin kuin ihan se puolueiden nimittämä porukka, ja siellähän voisi olla melkein ketä vaan. Et ketä nyt puolueet sitten ikinä katsookin luottamuksen arvoiseksi, osalta se tulee säännöistä, että ketkä on neuvottelijoita, osa taas voi nimetä kenet tahansa niin kuin paikan päälle, ja ne on sitten ne, jotka periaatteessa luo sen tekstin. Avustajakunta ja tämä kirjurikunta, joka siellä on, niin heitähän on todella paljon. Mutta heiltähän ei koskaan yleensä kysytä mihinkään uutisiin mitään asioita, eivät he ottaa kantaa. Niin se on ehkä semmoinen, mitä ei niin kuin ole helposti ymmärrettävissä, että miten suuri valta kuitenkin on sitten myös näillä henkilöillä, jotka siellä avustaa ja jotka itse asiassa pitkälti kirjoittaa ne tekstit. Ja miten ne sitten muotoutuu. Päättäjäthän yleensä sitten vaan niin kuin ne hyväksyy. Ja toinen ehkä mikä on semmoinen on se, että mihin kannattaisi enemmän kiinnittää huomiota on siihen, että mitä merkityksiä niille yhdessä päätetyille kirjauksille sitten annetaan. Et sitten kun siellä lukee, että käynnistetään tällainen uudistus, niin sehän ei välttämättä tarkoita mitään, jos yksi porukka ajattelee, että se tarkoittaa tätä ja toiset ajattelee, että se tarkoittaa ihan jotain muuta. Ja molemmat on täysin vakuuttuneita, että näin me olemme yhdessä päättäneet. Se on se yleensä se lähde niille niin kuin erimielisyyksille, mitä sitten tulee tässä toimeenpanovaiheessa, että sehän on sovittu hallitusneuvotteluissa niin ja lukee hallitusohjelmassa, niin kyllähän se sitten tulee. Niin, mutta kun me emme yhtään tiedä, että meillä ei ole yhteisymmärrystä siitä, että mitä me itse asiassa olemme päättäneet, niin näitä ehkä voisi niin kuin aikaisemmassakin vaiheessa nostaa esiin ja kysellä, että te olette päättäneet tästä, mitä se tarkoittaa, ja sitten seurata tilannetta, missä niin kuin se kerrotaan ihan toisinpäin.